1,5 kuukautta kulunut jo. Meillä ei ole vieläkään liikeidea. Mulla on saattu koko Pinteresti läpi. Joo, eikä sitä tule nyt. Mä ajattelin, että mä lähden nukkuun, koska väsyttää. Mä lähden 15 minuutin päikkerit. Oh. Mikä tämä on? Mitä ihmettä? Teidän liikeideanne on oleva lapsille suunnattu opetuslautapeli, missä pelialustaksi tulee normaalin pelilaudan sijasta automatto, jossa on Suomen kartan kuva. Lapset huristelevat pikkuautoilla ympäri Suomea ja oppivat kaupunkeja ja nähtävyyksiä. Liikkuminen hoituu nopan osoittaman silmäluvun mukaan kaistaviivoja pitkin. Saapuessaan kaupunkiin lapsi nostaa kortin ja jos hän osaa vastata oikein, hän saa kortin itselleen. Se ollaan ensimmäisenä 10 korttia, voittaa pelin. Vähän hyvä. Arvatkaa mitä? No mitä? Nyt mä tiedän mitä me tehdään.